Puhutaan yleisemmällä tasolla ylipäätänsä rokotusten järjestämisessä huomioitavista asioista ja äänessä on jälleen Ulku Elonsalo ja THL:ltä ja rokotusohjelman yksiköstä asiantuntijalääkäri. Suomessa annetaan siis yli 2 miljoonaa rokoteannetta vuosittain ja näistä suurin osa on kansallisen rokotusohjelman rokotuksia. Pelikenttä on yhteinen ja jokaisella toimijalla on oma erityinen osa rokottamiseen liittyvissä asioissa. Sosiaali- ja terveysministeriö vastaa rokotusohjelman ja rokotteita koskevasta lainsäädännöstä ja tekee muun muassa esitykset uusien rokotteiden ottamisesta rokotusohjelmaan ja päättää merkittävistä rokotehankinnoista. THL puolestaan toimii tartuntatautien torjunnan ja rokotuksen asiantuntijalaitoksena ja antaa ohjeistusta terveydenhuollon kentälle ja terveydenhuollon ammattilaisille, miten toimia missäkin tilanteissa. Tartuntatautilainsäädäntöön on viitattu tässä useamman kerran tämän päivän aikana ja sen muutokset on todella edessä ja siellä kyllä tarkennetaan näitä tartuntatautien torjunnan velvollisuuksia, muun muassa rokotustoimintaa koskevia vastuutahoja ja selkeytetään sitä, mikä on kuntien velvollisuus. Siellä selkeytetään myös juuri näitä työelämään liittyvien rokotusten asioita ja opiskelijoiden rokotusten osalta näitä vastuutahoja, kuka rokottaa ja kenen vastuu on milloinkin mitäkin rokotetta antaa tai tarjota. Kansallinen rokotusohjelmahan on asetuksella määritettyä ja siinä kerrotaan, että mitkä rokotukset kuuluvat rokotusohjelmaan ja määrätään myös tästä rokotusten kirjaamisesta. Ja näihin kansallisen rokotusohjelman rokotteisiin ei tarvita lääkemääräystä. Rokotusaiheet oli määritetty ihan asiantuntijoiden toimesta ja vastuu tässä kansallisen rokotusohjelman kuuluvien rokotusten käytön järjestämistä kuuluu aina sinne kuntatasolle. Mutta kun puhutaan kansallisen rokotusohjelman ulkopuolisista rokotuksista, niin yhtä lailla niiden rokotteiden määräämistä tai antamista ennen tulee aina tarkistaa, että se rokotusaihe on olemassa ja että rokottamiselle ei ole estettä. Eli rokotteita ei pidä määrätä tai antaa ilman todellista riskiä sairastua siihen rokotteella estävään tautiin, sillä silloin sitä rokotusta tosiaan ei ole sille rokotettavalle hyötyä ja siitä aiheutuu lähinnä turhia kustannuksia. Lisäksi on mahdollista, että se rokotettava saa rokotuksesta haittavaikutuksen. Kansallisen rokotusohjelman tunteminen on semmoinen olennainen osa sitä rokotusosaamista, vaikka omassa toimipisteessä ei toteutettaisi sitä kansallista rokotusohjelmaa, koska useimmiten oman toimipisteen rokotuksia täytyy suhteuttaa siihen, mitä kansallisessa rokotusohjelmassa on ja miten jossakin rokotustilanteissa edetään. Kannattaa huomioida aina se, että se THL:n ohjeistus voi poiketa siitä valmisteyhteenvedossa mainitusta. Tämmöisessä laadukkaan rokotustoiminnan ylläpitämisessä, niin asiantuntemuksen kuuluu siis tietää se, että milloin ja kenelle se rokotus kuuluu maksutta osana kansallista ohjelmaa, milloin rokotuksesta vastaa se työnantaja, milloin vaikka hoitovastuussa olevan tahon tulisi huolehtia rokotuksesta tai ainakin rokotussarjan aloittamisesta, ja milloin sitten rokotettava itse hankkii rokotteen. Ja lisätietoa tosiaan saa täältä rokottaminen sivustolta rokotteet-osiossa olevista yksittäisten rokotteiden kohdalta. Ja sitten myös eri ryhmien rokotukset osiossa kerrotaan aina näistä asioista, että milloin ja kenelle ja kenen vastuulle mikäkin rokottaminen kuuluu. Sitten muistutan, että tämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet ovat kyllä sille rokotuksen saajalle maksuttomia, mutta ne eivät ole niitä ilmaisia. Ja nämä kansallisen rokotusohjelman rokotteet hankitaan ja kuljetetaan kuntiin valtion varoin. THL:n lääketukkaupan tehtävänä on se kansallisen rokotusohjelman rokotteiden hankinta ja jakelu, ja tällä saadaan nimenomaan semmoista skaalaetua. Se skaalaetu häviää siinä tilanteessa, jos rokotuksia esimerkiksi tilataan liian pieniä määriä kerrallaan. Kansallisen rokotusohjelman rokotteet tilataan sieltä THL:n rokotelähettämöstä ja jakelu on ulkoistettu. Ja tilausoikeus on siellä kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin sairaala-apteekille ja lääkekeskuksilla. Yksittäinen terveydenhoitaja ei voi siis suoraan tilata rokotteita rokotelähettämöstä. No sitten nämä sairaala-apteekit ja lääkekeskukset ja puolestaan toimittaa nämä rokotteet alueensa rokottajille, rokotteina toimiville, esimerkiksi vaikka sinne neuvoloihin, kouluihin ja terveysasemille. Ja rokottaminen sivuston lääketukkukaupan osiossa on siis tämä ohjeistus itse tähän rokotteiden tilaamiseen ja niiden vastaanottamiseen siellä sairaala-apteekki- ja lääkekeskustasolla. Kansallisen rokotusohjelman rokotteet toimitetaan täältä THL-sopimuslääketukkukaupan varastosta, siis maksutta sinne kuntiin. Ja siitä eteenpäin siitä rokotuksen jakelusta ja jakelun kustannuksista vastaa se paikallinen taho. Kaikkeen tämmöiseen paikalliseen toimintaan, niin paikallistason jakelun kuljettamiseen, vastaanottamiseen, niiden rokotteiden vastaanottamiseen liittyvästä ohjeistuksesta vastaa siis se kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin lääkekeskus tai sairaala-apteekki. Rokotustoiminnan on aina oltava asianmukaisesti järjestetty. Että viime kädessä se toimipisteen johto on vastuussa siitä, että kaikkien rokotusten parissa työskentelevien rokotusosaaminen on riittävää ja se
sen rokotusosaamisen kehittämisestä myös, ja että rokotukset järjestetään siellä asianmukaisesti. Rokotustoiminnalla tulee aina olla nimetty vastuulääkäri. Et kaikilla rokotusten parissa työskentelyä totta kai täytyy olla se oma tehtäväkuvansa vastaava ajantasaiset tiedot ja taidot, mutta siellä täytyy aina olla se vastuulääkäri nimettynä siellä taustalla. Ohjeistus ja vastuunjaot ja uusien työntekijöiden perehdytys on hirvittävän tärkeää, ja varsinkin nykymaailmassa, kun paljon käytetään keikkatyövoimaa ja tuurareita, niin sitten vaikkapa se rokotusten kirjaaminen täytyy osata ja hanskata kussakin potilastietojärjestelmässä. Se rokotusosaaminenhan oli laaja käsite. Tässä peräänkuulutetaan itse terveydellä ammattihenkilön tämmöistä vastuuta omasta sitä ammattitaidon ylläpitämisestä, mutta yhtä lailla myös työnantaja. Hänen, niin kuin työnantajan puolestaan tuli suoraan ne edellytykset sille, että työntekijä pääsee osallistumaan tarvittavan täydennyskoulutukseen. Rokotusten laadukas toteuttaminen tarkoittaa myös sitä, että sillä rokotteella pitää olla se mahdollisuus konsultoida. Tarvittaessa pitää saada se rokotustoiminnasta vastuussa oleva lääkäri kiinni. Sitten siellä rokottavassa tahossa niin se rokotteen vastaanottaminen, säilyttäminen ja hävittäminen sekä rokotusten kirjaaminen pitää hoitaa asianmukaisesti. Ja rokotustoiminta vaatii asianmukaiset välineet ja tilat. Rokotusturvallisuus tulee aina huomioida kaikessa siinä toiminnassa. Ja ne haittavaikutuksiin liittyvät asiatkin pitää vielä hanskata. No, rokotustilassa tulisi kyllä ihan minimissään olisi oltava ainakin käsienpesumahdollisuus. Me on puhuttu monen kertaan tästä säilyttämisasiasta. Siellä pitäisi olla se asianmukainen jääkaappi, pöytä, vähintään nyt 2 tuolia, britsit niille herkästi pyörtyville. Eli jos jo etukäteen tietää, että jollakulla on piikkikammo, niin sen kannattaa laittaa makuulle ja rokottaa sitten siihen makuasennossa. Ja välineistö rokotusten kirjaamiselle. Se pitäisi olla tilaa rokotusvälineen säilyttämiselle, laskutilaa rokotteen käyttövalmiiksi saattamiselle ja tarpeistojätteiden asianmukaiselle hävittämiselle. Rokotteitahan on käsiteltävä oikein. Ja kaikkien rokotustoimintaan osallistuminen tulee tietää se perusasiat siitä rokotteiden asianmukaisesta käsittelemisestä, kylmäketjun varmistamisesta sekä kuljettamisen että vastaanottamisen ja säilyttämisen aikana. Toimipisteessä tulee olla ne selkeät ohjeet rokotteiden ja rokotuksessa käytettyjen välineiden hävittämiseen, ja se henkilökunnan perehdyttäminen on hyvin tärkeää. Ja rokotustilanteessa se rokotteiden oikea käsittely on oikeasti myös yksi työturvallisuusasia. Se rokotteiden oikea käsittely on osa sitä laadukasta toimintaa, ja sitten me on katsottu tämä niin hirvittävän tärkeäksi, että niitä säilytysasioita ja kaikkia mahdollista, että se tietotaito siellä kentällä olisi hyvä, niin meillä on siis ihan siellä käytännön ohjeet osa, jossa rokottaminen sivustolla nämä perustiedot kaikista näistä asioista. Rokotusturvallisuuden huolehtiminen kuuluu aina siihen laadukkaaseen toimintaan mukaan, että aina ennen rokottamista pitää tarkistaa, että rokotukselle ei ole sitä estettä. Siinä voi olla pitkä väli rokotussarjojen välissä, jotain muuta uutta on saattanut tapahtua välillä. Välittömiin rokotusreaktioihin varaudutaan aina, mukaan lukien ne pyörtymiset ja paniikkikohtaukset ja kaikki tällaiset. Ja toimipisteessä tulee olla selkeästi esillä ohjeet näiden välittömiin rokotusreaktioiden hoidossa ja riittävä välineistö niiden hoitamiseen. Henkilökunnalla pitää olla riittävä osaaminen reaktioiden tunnistamisessa ja hoitamisessa, ja tilojen tulee olla asianmukaiset. Ohjeet anafylaksin hoitoon pitää olla selkeästi esillä, mutta ne pitää myös olla sen rokotustoimintaan järjestävällä henkilökunnan selkäytimessä. Se adrenaliini pitää aina löytyä siellä, myös tilanteessa, jossa rokote annetaan rokotettavan kotona. Puhelin pitää olla avun soittamiseksi. Ja rokotuksen jälkeen on muistettava huolehtia siitä riittävästä rokotuksen jälkeisestä seuranta-ajasta. Ja tähänkin tarvitaan ne asianmukaiset tilat. Rokotusturvallisuuteen kuuluu myös sitten se, että sille rokotettavalle tai vanhemmalle, että hän saisi riittävän ohjeistuksen siinä rokotustilanteessa, myös sitten rokotusten mahdollisista haittavaikutuksista ja siitä, miten oireita voi hoitaa ja milloin tulee ottaa yhteyttä ja milloin mennä lääkäriin. Ja rokotuksen jälkeen rokotetulla tai hänen vanhemmalla tulee aina se olla se mahdollisuus ottaa yhteyttä ja saada neuvoja. Ja ei voi liikaa korostaa myös sitä, että osa sitä rokotustapahtumaa on se rokotusten kirjaaminen, ja se on osa sitä laadukasta toimintaa. Ja me on jo täällä kuultu, kuinka se on lakisääteistä, että se on oikeasti määrätty, että mitä sinne potilaskertomukseen pitää kirjata, ja että rokotukset tulee aina kirjattua myös sitten sillä lailla rokotettavalle annettavan terveyskorttiin, kansainväliseen rokotuskorttiin tai lapsuusien terveyskorttiin, niin että myös se rokotettava itse tai hänen vanhempansa tietää, mitä rokotteita on saanut. Sähköisen potilaskertomuksen tulee olla sellainen, että se rakenteen kirjaaminen on mahdollista. Ja vain tämmöiset yhtenäiset kirjauskäytännöt ja henkilökunnan riittävä perehdytys myös joukkorokotustilanteissa on tärkeää.
Sitten laadukkaaseen rokotustoimintaan kuuluu myös se tiedonkulusta huolehtiminen. Tässä nyt voisi ottaa esimerkiksi vaikka sen, että kun hepatiitti B-rokotussarja aloitetaan vastasyntyneelle sairaalassa ja sarjan jatkaminen sitten neuvolassa. Että se todella sitten pelaa se yhteistyö siellä. Eikä liikaa voi olla korostamatta sitä säilytystä, että se on se kaikkien vastuulla oleva asia, että jokainen, joka käsittelee rokotteita, niin pitää myös tietää sitä, miten niitä käsitellään ja säilytetään. Jos niitä rokotteita kuljetetaan muualle, niin huolehditaan siitä, että käytössä on kuljetukseen soveltuvat välineet. Ja tässä on nyt vielä pienesti vähän eri kulmasta sitä, että silloin kun kuljetetaan rokotteita joukkorokotustilaisuuksiin, niin tietysti aina ensisijaisesti joukkorokotukset tulisi järjestää paikassa, missä on siis rokotteiden säilytykseen sopiva jääkaappi. Mutta jos siitä poiketaan, käytetään riittävästi jääkaapissa jäädytettyjä kylmävaroja, ei käytetä pakkasessa jäädytettyjä kylmävaroja ja rokotteiden riski jäätyä ja tuhoutua on liian suuri. Ja pidetään se rokotteiden säilytysaika siellä kylmälaukussa mahdollisimman lyhyenä ja pakataan kylmälaukkuun rokotteita vai rokotustilaisuudessa tarvittava määrä. Niitä rokotteita voi pitää hetken aikaa siellä pöydällä huoneen lämmössä sen verran, kun ajattelet lähituntien aikana käyttää. Jos niitä sitten rokotustilaisuuden päätyttyä jäi käyttämättä, niin jokaisen rokotepakkaukseen täytyisi merkitä se aika, jonka se on ollut huoneen lämmössä, ja siirretään pakkaukset takaisin kylmälaukkuun. Sitten palautetaan kylmälaukussa olleet huoneen lämmöllä altistuneet merkityt rokotteet sinne jääkaappiin rokotustilaisuuden päätyttyä, ja asetetaan sitten huoneen lämmössä olleet pakkaukset jääkaappi etusaan niin, että tekemät merkinnät erottuu, ja sitten ne käytetään aina ensimmäiseksi sitten seuraavalla kerralla pois. Muistetaan, että meidän rokottamisen sivusto on tehty kaikkien teidän terveydenhuollon ammattilaisten avuksi ja sieltä löytyy useita eri osioita, joista löydätte paljon asioita. Siellä on se koulutusmateriaali, siellä on materiaalipankki ja muistatte myös, että materiaalia on tehty sinne ihan työn tekemisen avuksi myös tämmöistä jaettavaa materiaalia. Näin. Omasta puolestani kiitän kauheasti täällä paikalla olleita ja kiitän myös eetterin päässä tätä koulutuspäivää seuranneita.